Tervetuloa Tosi TV:n pariin. Me ollaan tänään saavuttu tänne Uittamon paviljongille Turkuun ja mulla on tässä vieressäni ravintoloitsija Jussi Harittu. Morjens. Morjens. Teillä on upea paikka täällä meren äärellä ja te olette päättänyt hankkia, tai te olette hankkinut jo lämpöpumppuratkaisun. Miksi? No joo, tietysti lämpö ja kylmä on ne ongelmat. Eli lämmityspuolella ne laitteilla sit saadaan kautta vähän pidemmäksi tällaisessa kesäravintolassa ja sitten taas kesällä kun tulee hienot kelit ja helteet, niin meillä on pieni lämpöongelma tuolla sisällä, sitten varsinkin niin kuin meidän yksityistilaisuuksissa niin saadaan sitten jäähdytettyä noita tiloja, jotta se on asiakkaille sitten tietysti miellyttävämpää. Kyllä. Eli rakennus on lähemmäs 100 vuotta vanha ja kaipaa silloin aika paljon lämpöenergiaa talvella. Ja nyt kun on tuossa meren äärellä, aurinko paistelee tähän hyvin, niin kaipaa jäähyä. Ja tietysti rahaakaan ei ole aina liikaa, että säästöjä kaivataan lämmityskuluihin ilmeisesti. No joo, tietysti niin tällaisen ravintolassa ajatellaan sitä kauden pidentämistä, että silloin kun tulee nämä kylmemmät kelit ja vielä pystytään sitten tätä pitämään auki, niin meillä on tietysti niin, että jos me sähköpatterilla ruvettaisiin lämmittää aina, niin olisi niin kuin kolminkertainen kustannus aina sitten ja tietysti sitten tilavuokrat nousee niin korkeaksi, että siitä ei ole enää järkevää sitten vuokrata. Ja tällä ratkaisulla nyt saadaan sitten sillä tavalla, että pystytään kuitenkin vuokraa sitten vielä myöhään syksylläkin tiloja niin kuin järkevää hintaa asiakkaan. Kyllä. Eli tässä päästään hyvin taas siitä kärryille, että miten ilmalämpöpumppuratkaisulla pystytään useamman 100 neliön ratkaisuja lämmittää ja jäähdyttää. Ja mun mielestä me voitaisiin mennä sisälle katselemaan vähän, että minkälaisia laitteita sieltä löytyy. Tehdään näin. Joo, nyt me päästiin tänne Uittamon paviljongin itse pääsaliin, vanhaan lähes 100-vuotiaaseen rakennukseen. Ja tässä on mulla vieressä lämpöpumppujärjestelmän urakoitsija Hans Österman Finn Lämpötekniikasta. Täällä on Hans, valkoinen pömpeli katossa. Minkä tyyppinen lämpöpumppu tää on? Kokonaisuudessaan järjestelmä on niin, että pyrittiin mahdollisimman huomaamattomat yksiköt. Ja kun tilat oli haastavat, oli matalia tiloja, sitten oli arvokkaita seiniä, joita haluttiin säästää, niin sen takia päädyttiin tämmöiseen kattomalliseen yksikköön. Eli tässä salissa on kattomallinen sisäyksikkö, sitten täällä on 2 pitkänmallista juhlasalia, joihin mahtuu lisää vieraita ja sitten on vielä keittiötila. Niissä on omanmalliset sisäyksiköt. Minkälaisia ratkaisuja näihin saleihin tehtiin? No keittiössä päädyttiin ihan tommoseen normaali seinämalliseen yksikköön, oikeastaan ihan sijoittelun pakosta. Eli siellä ei ollut oikein muuta mahdollisuutta toteuttaa ja toki sitten myöskin haluttiin vähän miettiä sitä huoltopuolta siinä, että saadaan helposti suodattimet uudistettua ja mahdollisesti vaihdettua. Kyllä. Eli sillä laitteella saadaan pääasiassa keittiön sitten viilennystä. Siellä on kuumat oltavat kesällä, niin pysyy kokillakin viileät oltavat. Ja sitten on 2 salia ja niihin tuli ilmeisesti myös tällaiset. Toiseen saliin tuli tällaiset kattomalliset yksiköt ja toiseen sitten taas tommonen normaali seinämalli. Ja se mikä näissä on lämpöpumpuissa aina hyvää, niin näillähän saa hyvin nopeasti tilan kuin tilan lämmitettyä ja jäähdytettyä. Eli näinkin iso kokonaisuus, niin täällä ei ole mitään järkeä pitää peruslämpöä päällä hirveän korkealla, vaan sitten kun on juhla tulossa, niin päivää ennen, muutamaa tuntia ennen laittaa kaukosäätimestä lämpöpumput päälle, niin me saadaan tänne optimaalinen lämpötila ja täällä on hyvä viettää juhlia. Mutta me voitaisiin vielä vilkaista tuossa pikaisesti, minkälaisia ne muutkin yksiköt on. Mennään katsomaan.